seuraa mun työpäivää koulussa. Ja mä oon siis koulun opettaja ja mä oon Riitta, joten mennään nyt ottaa mun oppilaita tonne luokkaan. Usein ekana katon, että kaikki on paikoillaan. Koska mä usein työpäivän jälkeen aina siivoan tän mun luokan. Tulee monta luokkalaista tänään, joten mennään tuohon meidän open paikalle katsoa vähän lukkareita, että miten se tänään meni. Ja täällä näyttää siltä, että koulu loppuu 9 ja alkaa 7 ja kello on siis nyt 6:30. Sitten odotellaan, että meidän oppilaat tulee. Niin, kello nyt alkaa olemaan pikkuhiljaa 7 ja mä käyn hakee nopea lounaan mulle, koska usein mun oppilaat on silleen, että ne tulee aika myöhemmin. Tuolla oppihuoneessakin oli sittenkin tällainen niinku pasta, jota näyttää ihan sika hyvältä. Niin mä nyt maistan tätä sitten työpäivän jälkeen. Nyt mennään hakemaan luokkalaiset sisälle. Luokkalaiset sisälle. Sitten aletaan opiskelemaan. Meillä oli tänään lukutunti. Mä sanoin, että sininen vauva pääsee tänne ekana lukemaan oman läksyn. Kyykähkää. Nyt hiljaisuus, kun Sinipupu lukee. Veisin tähtiä tulee taivaalle. Kun nukutaan, niin pitää mennä peiton alle, koska silloin, jos on kylmä, niin voi saa lämpöä. Jee! Annetaan aplodit Sinipupulle. Tää Sinipupu voi istua. Sitten pikkukeltapupu. Hiljaisuus, että keltapupu saa lukea rauhassa. Metsässä on 5 erilaista puuta. Puita on 18. Ja nytten kaikkien pitäisi ottaa 1 puu. Ja meitä on 6. Niin puita voi olla niin monta kuin haluaa. Keltapupu. Nyt meidän koulu alkaa loppua, niin sanotaan näille kameran takana oleville heippa! Moikka! Siis nähdään seuraavan videon parissa. Jee, moikka!